Mihinkäs sitä ollaan menossa? Kaverin luokse. Kuulepa tyttö. Mut mitä vittua nyt taas? Sinä et saa tupakoida, vaikka kuinka kaverisi pyytää sinua röökille hänen kanssaan. Ennen kuin sä oot keuhkosyövä nye. Mut älä aina jaksa. Ja tulet kotiin kello 22 mennessä, onko selvä? Mut nyt on vielä kesäloma, moikka. Että sillä tavalla. No. Toivottavasti oppi läksynsä. Siis mitä ihmettä? Hyi vittu mä säikähdin. Miten sinä kehtaat tulla näin myöhään kotiin? Jaa, kyllä mä saan kesälomalla tehdä mitä mä haluun. Ja nyt turpakin ja nukkumaan siitä. Joo. Vittu. Herra jumala ton tytön kanssa.